hiukan mennään vielä itseään kiinnostavaan aiheeseen, millainen tämmöinen sampo saadaan liikkeelle. Ja nyt kun tätä ikää rupeaa olemaan, niin nämä nykyaikaiset traktorit ja ajokoneet on ainakin mulla vähän sillä haastavia, että täytyy kaiken maailman nappulle painaa tietyssä järjestyksessä. Ja tässä sampossa on hyvä ominaisuus se, että tämä ei oikeastaan vaadi juurikaan mitään, kun kone pannaan käymään ja lähdetään liikkeelle. Eli ensimmäinen homma tietysti on käynnistää koneen ja pannaan tuosta mylly pyörimään. Ja sitten tässä on ensimmäinen homma on tietysti nostaa rappuset ylös. Ja kuitataan joku virhe tosta pois. Eli nyt on rappuset ylhäällä. Ja sitten pitää aktivoida tämä hydraulinen järjestelmä. Eli meillä on aikanissa tommonen pieni A-kirjain tuo näytössä, niin se täytyisi saada pois. Ja vasemman kahvan tyvessä on sitten tämmönen A-kirjain. Kun siitä painetaan tarpeeksi kauan, niin A-kirjain häipyy. Nyt on hydrauliikka aktivoitun ja voidaan tietysti sitten lähteä ajamaan. Semmonen pieni mulla aiheuttanut ongelmaa, että tää tuolin kääntö on vähän semmonen, tai istuimen kääntö on vähän semmonen haastavassa paikassa. Se on tuo, en tiedä näkyykö, mutta tuolla on tommosia pieniä nappeja, niin se on tässä peukalon alapuolella oleva pieni nappi, että siitä kun painaa, niin silloin sitten ilmasylinteri aktivoituu ja pistää tuolin kiinni. Kahvat itsessäs, niin en nyt tiedä minkä valmistajan kahvat nämä on. Parkkerilaisia varmaan ainakin ollut ennen. Tässä on aika samanlainen kahve joka tapauksessa. Parkkerillakin on, että kaikki toiminnat on ihan samanlaisia, mitä normaalisti kahvoissa on, mutta vasemmalla oikealla niin on tässä napissa, ja sitten taas vasemmassa kahvassa on ajosuunta, kun valitaan tällä. Ja eipä tässä sitten juurikaan muuttua, että kun kierroksia laitetaan lisää, niin sitten painetaan tosta. Aikanista on sitten esivalitut kierrokset. Ja vasemmassa kahvassa sitten taas on nopea puoli, hidas puoli ja sitten on lukot tuossa päällä. Ja sitten täällä vasemman kahvan, noin meni käsi, että alapuolella on sitten vielä tämmönen, millä valitaan se, niin kun silloin kun painetaan talla tiskiin, niin se antaa sitä maksiminopeutta sitten kuitenkin. Niin helppo sinänsä sitten esivalita, mutta sitten jos vielä mennään tähän aikanijärjestelmään, tämä on itse kiinnostavaa kovastikin, koska me käytetään vastaavaa näissä meidän istutuskoneissa, niin tän on nyt esivalittu kuljettajan on tuo meidän yksi mekaanikko Leevi ja sehän nyt sitten täällä on kuljettajanakin ja jos halutaan nyt sitten näitä säätöjä tehdä, niin täältä valikosta itsessäsi niin löytyy tietysti jo systeemi ja mittaus. Ja sitten tämä varsinainen säätövalikko. Ja täältä sitten löytyy tuo dieselikierrokset. Nehän saadaan esivalittua täältä. Ja sitten tämä, mikä nyt tietysti kuljettiin eniten kiinnostaa, on tämä nosturisäännöt. Ja jos me nyt vaikka valitaan tästä kääntö, niin täällä on kouran nosturin kääntö laitettu vähän hitaalle. Siellä on maksimi on 515 ja sitten on pantu vähän on pantu ramppeja aloitukseen ja tuohon lopetukseen, liikkeen lopetukseen. Ei valit sitä, koska se on vähän vaikea kuvata, että jos mennään tuohon rotaattoriin, niin se on niin kuin helpompi sit oikein remota. Eli mä nostan vähän nosturia ylös, niin nähdään tuo. Tyypä pantu ilmastointi päällä, on vähän ikkunat hies.
Niin, täällä on nyt... No, katos. Täällä lukee taitto, ei se osunutkaan rotaattori. Nyt ollaan rotaattorissa. Ja täällä on nyt plusliike 312 ja miinusliike 303. Eli jos mä käännän nyt rotaattori näillä arvoilla, niin se nyt pyörii tollain suht koht rauhallisesti vielä. Niin voidaan tätä nyt vähän säätää. Tässä on kaksi tapaa säätää tietysti. Naputeltais yksi kerrallas. Tai sitten pistää tosta keskeltä ja ottaa numero pois ja pannaan vaikka 400 tohon. Ja sit se pitää muistaa kuitat. Pannaan tohon samaa arvoa, ei meillä sit ole ero siinä. Ajetaanko myötäpäivää vai vastapäivää ja kuitataan tuolla ja katsotaan tuliko jotain tapahtumaa. No niin. Tää alkoi pyörimään paljon paremmin. Tää on niinku ihan todella yksinkertainen systeemi ja helposti omaksuttavissa. Ei siinä sen kummempaa. Kaiken kaikkiaan niin tää sampo on tehty kyllä niinku, tää on nyt aika tämmönen työkalumainen laite, mut kyllä tässä nämä perusmukavuudet on ja aika näppärästi tää liikkuu. Tosin nyt sitä metsäajoa ei ole kalikkaakaan kerätty tällä, et en tiedä mitä tämä kone, mutta olen nyt muut tietysti ajanut vähän, niin tää on niin kuin aika sopivainen työkalu varsinkin harvennukselle. Palataan tähän, jos vielä jotain asiaa tulee, mutta kyllä mä luulen, että Sampon kohdalta ollaan asia käsitelty ja siirrytään vaikka noihin istutuskoneisiin takaisin, mikä on meidän oma leipälaji. Hyvää päivänjatkoa.